Kaverini Langston. Ella, oletko nähnyt Paulia ja Ferguson Eggiä? En! Ai siis ketään miti? You gotta kill yourself. Hetki, kenellä on mitä? I know that may sound sacrilegious or impious, but with my hand on the Bible, that's what you gotta do. Muistutan heitä. Oikeasti? Ai mitä sitä oikein? Paranepi. Kiitos, kun annat meidän piilotella. Eipä kestä, mutta kysy ensi kerralla. Ai mitä? Tää on hullua, Fergie. Me ei voida piileskellä päivästä toiseen. Oikeesti? Miksei Langston voi olla kammoja taukoa? Koska hän ei ole Oh my god. Ehkä asiat vois olla toisin. Mieti nyt. Ystävä ei pakottaisi pakemaan. Ystävä! Ai että Langstonista Langstoni! Mä en koskaan alistuisi niin! Maito, juusto, voi. Kovan kunnon toi. Pitää telttailusta. Paveli, selvä. Paveli, selvä. Hyvä kuntoinen pinjaata on hauska pinjaata. Franklin! Leikillä joka aamu. Hyvä. Pitää tää Fly-Muffinseista. Naisee tosi. Hei kaverit! Hei nyt mä sen teen. Mä teeskentelen aina. Leikillä joka aamu. Ja vuokses jotakin turhan. Leikillä. Leikillä joka aamu. Seurassa sun on mun niin hyvä olla. Anna kätesi, siihen tartutaan. Karkiston mittaus tänään. Tulkaa ajoissa tai saatte turpaan. Te pääsette juhliin. Voi helvettä! Mitä kai sitten telttaretkin toiseen päivään? Häviä. Hei! Hei! Tule osallistumaan kuluttajatutkimukseen. Siellä selviää, että mitä tikkari aikaa merirosvoille. Tule Oi, siellä on merirosvoilla syysfluussa, tikkari piristää ja kiittää. Räktä. Aatio pehmeästi. Minkälainen juhla tämä oikein on? Suuntasin kanonaatan tänne. Ajattelin, miksi juhli, kun voi mennä Eikö? Joo, totta.